Seuraavaksi meille tulee illan viimeinen esiintyjä. Hän on stuntmies Olli Hokkanen. Terve. Terve. Terve, terve. Sä oot showmies. Kyllä. Sä juot kokista. Kyllä. Onks tässä mitään järkeä? Ei vielä. Muistatko mikä tää oli? Ei oo tietoa. Ei kyllä. Mikäs lippu tää on? Ei oo tietoa. Sulla on aika erikoinen harrastus. Sä pyörittelet päänahkaa. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo suppilosta. Että sä oot tämmönen... Sä aiot nyt tehdä meille kohta yhden tempun. Kyllä. Oot sä valmis? Ei oo tietoa. Ei kyllä. Kyllä. Upea suoritus. Kyllä. Tietenkin. Se näkyy yleensä vatsan toiminnassa. Onneksi olkoon. Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Tämähän on Tää on tosi tulista. Näin. Eihän tätä voi mitenkään pullollista vetää. Kyllä sekin joskus on tehtävä. Onko tullut nimestä paljon kettuilua? Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut. Se oli mun moka. Mun pitää nimittäin vähän luntata tätä nimeä täältä. Tämmönen korealainen Kimberly Yu Soo Fern. Niin onhan maailman ennätys 43,2 sekuntia. Onks tuttu kaveri? Ei vielä. Mulla on kuminaama. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja hiilihapot on niinku kohdallaan. Hei, mut ettei me tehtäis tätä liian helpoksi, niin sä aiot nyt tehdä tän silmät kiinni. Ei kyllä. Kyllä. Pilosta ja niinku ison ja paksu letkun niinku ison ja niinku isosta suppilosta ison ja paksu letkun kautta. Isosta suppilosta ja niinku ison ja paksu letkun kautta. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman... Niin. Brasilia. Näin. Äsken toi päänahka oli tulessa. Se meni sinne. Oot sä valmis? Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiit. Ramit. Paikoillenne valmiit. Paikoillenne valmiit. Päänahka. Onko tullut nimestä paljon kettuilua? Kyllä. Paikoillenne valmiit. Hep. Apokasta. 2030 litraa tyhjeni. Toi on ihan uskomatonta. Tää on tähän asti kyllä vaikuttavin ennätys, mitä täällä on tehty. Toi oli todella vaikuttava katsoa. Nyt tuli TV:ssä uusi suomennätys. Jos siellä on joku kotikatsomossa, joka haluaa pistää tämän paremmaksi, tervetuloa vaan yrittämään. Mutta tällä hetkellä suomennetystä pitää hallussaan Kola Olli, eli Olli Hokkanen. Sä oot showmies. Juu. Kiva kun kävit ja hyvää uutta vuotta. Nyt mennään mainoskatkolle ja sen jälkeen saunotaan. Juu, lähetään vaan. Hyvät katsojat, tämän iltainen kierroksen menetystehtaalla on päättymässä, joten te voitte pikkuhiljaa irrottaa käsiä sieltä sohvan reunosta ja rentoutua, sillä
Tämän jälkeen ruudusta tulee paljon pehmoisempaa tavaraa. Siihen asti Brasilia.